Hei, tämän videon tarkoituksena on kertoa seksuaalirikoksen ja perheväkivallan uhrin oikeudesta avustajaan valtion varoista. Ensinnäkin ihan laista tulee nämä perusteet, milloin tämmöinen avustaja voidaan määrätä. On syyttäjämaa asia, jossa asianomistajalla on vaatimuksia. Eli ei silloin, jos asianomistaja heti ilmoittaa, että en vaadi rangaistusta, en vaadi korvauksia. Käsittää se rikoslain 20-luvun seksuaalirikokset, ellei niissä katsota, että se on erityisestä syystä tarpeetonta. Ja sitten myös rikoslain 21-luvun 1-6 pykälän mukaiset rikokset. Sieltä löytyy henkirikoksia, väkivaltarikoksia eli pahoinpitelyä muun muassa. Ja näissä nimenomaisesti, jos asianomistaja ja rikoksen tekijän välinen suhde huomioiden, se on perusteltua. Ja tämä käsittää nimenomaan perheväkivaltaan liittyviä rikoksia. Sitten lisäksi tämä oikeus on henkeen ja terveyteen kohdistuvat rikokset, jossa rikoksen vakavuus, asianomistajan henkilökohtaiset olosuhteet, muut seikat huomioiden on perusteltua. Eli tapauskohtaisesti voidaan arvioida sitä avustajan tarvetta myös muissa rikoksissa. Tässä on kirjattu auki sitten kaikki rikoslain 20-luvun seksuaalirikokset, eli niitä on aika paljon erilaisia. Täältä löytyy ihan raiskausrikokset, eri törkeät tekomuodot ja muistakin rikoksista törkeä ja perusmuotoinen teko, seksuaalinen kajoaminen, hyväksikäyttö, ahdistelu, tämmöisiä kuvan levittämistä, paritusta. Eli hyvin monenlaisia. Ja nyt kun arvioidaan sitä avustajan tarvetta, kuten tuolla edellä mainitsin, että ellei se ole erityisestä syystä tarpeetonta, niin tietysti lievimmissä rikoksissa näistä voi olla sellainen tilanne, että se ei ole niin tarpeellista, mutta pääsääntöisesti esimerkiksi raiskausrikoksissa kyllä hyvin myönnetään. Ja nyt nimenomaan kannattaa huomioida se, että nyt puhutaan erilaisesta avustajasta kuin oikeusapulain mukaisesta avustajasta. Silloin avustaja määrätään riippuen asianomistajan tai epäilyn taloudellisesta tilanteesta. Tällä määräyksellä, sillä sinun taloudellisella tilanteella ei ole mitään merkitystä, vaan se määräävä tekijä on, minkälainen rikos on kyseessä. Ja tämä tieto on mun mielestä erittäin tärkeä juuri sen vuoksi, ettei käy niin, että joudut tämmöisen ikävän rikoksen kohteeksi, joka voi aiheuttaa tosi paljon vaikeuksia hankkia sitä apua, ja että sä vielä sen lisäksi arkailisit sitä, että kuinka paljon se aiheuttaa kustannuksia. No miten sitten kannattaa toimia, jos tätä avustajaa tarvitsee? No ihan ensimmäisenä SERI-keskus, seksuaalirikoskeskuksen yhteys, jos olet kokenut seksuaalista väkivaltaa. Siellä tehdään tarvittavia tutkimuksia tai ihan normaali lääkärikontakti, mikäli paikkakunnalla ei esimerkiksi SERI-keskuksen palveluita ole saatavilla. Toisena sitten poliisi tietysti, tai riippuen tilanteen vakavuudesta, onko se poliisi ensimmäinen taho, jonne soitetaan. Näihin voi olla joskus tosi iso kynnys ottaa yhteyttä, mutta jos vaan kykenet, niin on näyttöön kannalta erittäin tärkeää, että saataisiin heti alkuvaiheessa tehtyä tutkimuksia ennen kuin olet käynyt suihkussa, ennen kuin olet vaihtanut vaatteita. No, toinen, mistä on hyvä lähteä liikkeelle, kerro jollekin, kerro läheiselle ystävälle, dokumentoi itse, ota kuvia vammoista tai siitä tilanteesta jollakin tavalla muistiinpanoja, jotta sun on helpompi ehkä myöhemmin avata sitä asiaa. Asianajaja, lakimies eli juristi, joka hoitaa tämän tyyppisiä rikosasioita, niin hänen ei tarvitse ihan siinä ensihetkessä olla välttämättä yhteydessä, mutta hänet voi pyytää jo mukaan kuulusteluun. Ja häneltä voi siinä vaiheessa tiedustella, että onko mulla oikeus tämmöisen avustajan valtion varoista, voidaanko se määrätä, ja tämmöisiä asioita hoitava juristi osaa sen kyllä sulle kertoa. Hän hoitaa myös sen hakemisen käräjäoikeudelta. Käräjäoikeus tarvitsee siihen yleensä tueksi sen tutkintailmoituksen, joka tulisi olla sitten tehtynä, jotta tämä avustaja pystytään määrätä. Eli tämän tutkintailmoituksen kautta käräjäoikeus pystyy arvioida tämän määräyksen tarpeellisuutta. Mutta tärkeää on tietää, että älä jää yksin tämmöisessä tilanteessa ilman lainopillista apua sen vuoksi, että pelkäät niitä kustannuksia, sillä hyvin usein tämä avustaja on mahdollista saada valtion varoista.